Ilmastointitukku palvelee yli 20 vuoden kokemuksella, oikeilla tuotteilla ja laadukkaalla palvelulla. Olemme ammattilaisen yhteistyökumppani, jolta saa luotettavasti laadukkaat tuotteet isoihin ja pieniin projekteihin. Hyvien koti- ja ulkomaisten yhteyksien kautta toimitamme kaikki ilmanvaihdossa tarvittavat tuotteet, kuten tarkoituksenmukaiset korkean hyötysuhteen puhaltimet sekä mitoitusta vaativat konehuoneosat. Yksityishenkilöt voivat tilata verkkokaupasta omaan käyttöönsä ilmastointialan tuotteita. Kaikki, mitä tarvitset kodin ilmastointiin, löytyy verkkokaupastamme helposti ja luotettavasti. Tilaaminen on helppoa. Rekisteröidy, kirjaudu ja tilaa. Näin vaivattomasti saat omat henkilökohtaiset alennuksesi Suomen ilmastointitukun verkkokauppaan ja tilaamasi tuotteet toimitettuna tai noudettuna. Ilmastointitukku. Luotettava kumppani ilmastointiasioissa.